Hyvää iltaa ja tervetuloa tämän kevään ensimmäiseen ajankohtainen lauantai tilaisuuteemme tänne Alppikodille. Minä olen Seppo Piitulainen ja tänä iltana meidän luennoitsijamme on Pasi Turunen, joka on hyvin perehtynyt tähän aiheeseen monen vuoden ajan ja hänellä on otsikkonaan Voiko Raamattuun luottaa? Me voimme tietysti sanoa lähes kaikki yhteen ääneen, että voi, mutta kuuntelemme nyt vielä, mitä Pasilla on sanottavaa. Pasi, ole hyvä. Hyvää ja armorikasta iltaa. Ilo olla täällä teidän kanssanne. Ennen vanhaa, kun saarnattua, niin siellä oli Raamattu ja nykyään niillä on kaikki tämmöiset vempaimet, kun tulevat puhumaan. Ilo olla täällä teidän kanssanne ja myöskin tämän aiheen äärellä jakaa tuonne toistemme kanssa tästä aiheesta. Rukoillaan kuitenkin ensin ja pyydetään taivaan Isän siunausta. Myöskin ystävät siellä, jotka olette striimin äärellä, niin tervetuloa tämän tilaisuuden ja luennon pari. Kaikki valtias taivaallinen Isämme, kiitämme pojastasi, Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta, joka meidän syntiemme tähden on kuollut ja noussut ylös kuolleista meidän vanhurskauttamisemme tähden. Me kiitämme Pyhän Hengen lahjasta, jonka olet antanut ja rukoilemme, että tänään Pyhä Henkesi valaisisi meidän sisimpämme, meidän mielemme ja meidän ymmärryksemme. Ja kun täältä lähdemme, niin uskomme saisi olla monella tavalla jälleen ylös rakentunut ja saisimme olla rohkaistuneita. Näin rukoilen Herran Jeesuksen nimessä. Amen. Aiheeni ja otsikkoni on äsken mainittu, mutta pieni formula tai muotoilu, pieni tuommoinen täsmennys. Olen täsmentänyt sen tähän muotoon, että onko järkevää uskoa Raamattuun. Voiko Raamattuun luottaa? Juu, uskon ilman muuta, että voi. Niin kuin uskon, että kaikki täällä olijat ja myöskin kotona, jotka seuraatte. Tuossa ensimmäisessä diassa, se on itse asiassa yksi tommoinen alkurukous, jonka usein olen lukenut. Se on niin pientä pränttiä, että luen sen teille täältä omalta tietokoneeltani. Augustinus Aurelius kirjoitti upean kirjan, joka kannattaa joskus lukea, kun aika sallii kesälomalla mökillä, kun odottaa, että syökö kala vai eikö syö, niin Augustinuksen kirja Tunnustukset on varmasti yksi niin kuin kristillisen kirjallisuuden historian upeimpia teoksia, vaikka myönnän, että en ole lukenut läheskään kaikkia kristillisen historian niin kuin varrella kirjoitettuja kirjoja. Mutta siinä kirjassaan Augustinus rukoilee tämän kauniin rukouksen, koska hänen koko kirjansahan on vähän niin kuin puhetta Jumalalle sinä muodossa. Hän kirjoittaa kuin Jumalalle siitä, miten Jumala on pelastanut, ja siellä on tämmöinen kaunis rukous. Oi Herra, meidän Jumalamme, sinun siipiesi suojaan me tahdomme panna toivomme. Suojele sinä meitä ja kanna meitä, sinä kannat pieniäkin, hamaan harmaantumiseen saakka sinä kannat. Ainoastaan silloin, kun sinä olet väkevyytemme, olemme me väkevät, mutta kun väkevyytemme on omaamme, on se pelkkää heikkoutta. Meidän onnemme on aina sinun luonasi, ja kun olemme sinusta pois kääntyneet, olemme harhaan kääntyneet. Herra, tahdomme jo jälleen kääntyä luoksesi, ettei meitä käännytettäisi pois sinun luotasi, sillä sinun luonasi on täydellinen onnemme, sinä itse, ilman mitään vajavuutta. Emme me pelkää, ettei olisi paikkaa, minne palaisimme, vaikka kerran olemme sieltä langeten sortuneetkin. Eihän meidän poissa ollessamme meidän kotimme, sinun ikuinen kotisi, ole sortunut. Se on mielestäni tavattoman kauniisti rukoiltu. Ja koko kirjahan on vähän niin kuin sellainen suuri tuhlaajapoika-kertomus Augustinuksen elämässä. Onko järkevää uskoa Raamattuun? Se on oikeastaan se semmoinen kysymys, johon tässä yhdessä teidän kanssanne ajattelin nyt jollakin tavalla niin kuin hahmottaa vastausta. No, myönnän ja vastaan heti. Nyt tulee niin kuin spoileri. Kyllä on. Nyt voidaan lähteä kotiin. On järkevää. Mutta millä perusteella, niin haluan jakaa joitakin ajatuksia siihen liittyen. Ensiksikin meillä on vastassamme haaste.
Joskus muinoin Helsingin Sanomista löysin tämän Santeri-sarjakuvan, joka niin oivallisella tavalla kuvastaa tällaista nykyaikaa. Sehän on tämmöinen sarjakuva tämmöistä yksinhuoltaja-äidistä. Santeri on tuo sylissä oleva pikkukaveri, joka on tavallaan tämän sarjakuvasarjan äänetön päähenkilö. Ja Santerin äidin ovelle tulee 2 nuorta, jotka haluavat hänelle todistaa, minkä liikkeen nuoria ovat. Ei kukaan kerro, mutta he sanovat ensin tässä näin, että mikä on suhteesi Jeesukseen? Aivan tavallinen, kiitos vain, Santerin äiti vastaa. Tiedätkö, että Jeesus rakastaa sinua? Mutta minulla on jo poikaystävä, hän vastaa. Jeesus ristiin naulittiin vuoksesi. Ei minun takiani olisi tarvinnut. Ja sitten he katsovat vähän hämmentyneenä toisiaan. Ehkä meidän on parasta aloittaa Aatamista ja Eevasta. Ja muistan, kun mä näin tämän sarjakuvan, niin mä ajattelin, että sarjakuvan tekijä on oivaltanut jotain tämän ajan ihmisen vieraantuneisuudesta, ihan tämmöisistä perusydinasioista, jotka sukupolvien ajan ovat meillekin olleet aivan niin kuin itsestäänselvyyksiä. Ja se kieli, jolla me puhumme näistä asioista, niin se on ihan kuin vierasta kieltä. Eli en itse ainakaan tässä sarjakuvassa näe mitään niin kuin pilkkaavaa tai mitään tällaista, vaan päinvastoin se on erittäin onnistunut satiiri ja kuvaus ajasta, jossa me elämme. Ihmisten uskonnollinen lukutaito ja tietty maallistuneisuus ovat johtaneet siihen, että ihan sellaiset perusasiat alkavat olla aivan niin kuin hukassa kristinuskosta. Ja sitä tämä sarjakuva niin kuin oivallisesti kuvastaa. Ja silloin kun aletaan puhumaan siitä, että onko järkevää uskoa niin kuin kristityt uskovat, niin nykyajan maallistunut ihminen vastaa, että ei tietenkään. Raamattuhan on sellainen satukirja ja uskontojen nimissä ja varsinkin kristinuskon nimissä on tehty niin paljon pahaa. Ja kaikki nämä tällaiset mielikuvat, jotka ovat tulleet milloin populaarista elokuvakulttuurista, joku Da Vinci-koodi, joka oli joitakin vuosia sitten, tai vuodet menevät niin nopeasti, toistakymmentä vuotta sitten kova sana, niin ihmiset ammentavat sen ymmärryksensä kristinuskosta populaarikulttuurista. Ja tietyllä tavalla ei heitä voi siitä syyttää. Kuinka moni meistä on perehtynyt johonkin fysiikan ja kemian syvällisiin kaavoihin tai tutustunut luonnonlakeihin, miten ne kuvataan matemaattisen tarkasti ja tällä tavalla. Mutta me olemme kyllä kaikki kuulleet tarinan siitä kuuluisasta omenasta, joka putosi Newtonin päähän, eikö niin? Se on meidän käsityksemme painovoimasta. Ja näin ollen kaikki ihmiset ammentavat ymmärryksensä sangen tärkeistäkin omaan elämäänsä, saatikka ikuisuuteen vaikuttavista asioista, tarinoista ja tämmöistä populaarikulttuurista. Ja siksi me puhuessamme siitä, että onko järkevää uskoa Raamattuun, onko Raamattu luotettava, niin meidän täytyy tietyllä tavalla hyväksyä se tosiasia, että me uimme eräällä tavalla niin kuin hyvin vuolassa koskessa vastavirtaan. Se on vaan se hinta, joka pitää hyväksyä ja maksaa. Ja tänään me osaltamme yritämme hiukkasen tätä asiaa valottaa. Tänne ajaessani niin mieleeni palautui yksi Raamatun kohta, Johanneksen evankeliumin 7. luku jae 17, jossa Jeesus sanoo tällä tavalla: jos joku tahtoo tehdä hänen, siis Jumalan, tahdon, hän tulee tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Tämä on jäänyt tämä jae mieleeni siitäkin syystä, että se oli ensimmäinen jae, josta minä koskaan ikinä lainausmerkeissä saarnasin. Agrikolan kirkossa, kun oli nuorten toimintaa ja minun piti pitää joku alkuhartaus, niin valitsin tämän tekstin, koska olin kuullut erässä toisessa Stelkin tilaisuudessa saarnaajan puhuvan siitä. Ja sen jakeen viesti on kulkeutunut mukanani kaikki nämä vuosikymmenet, koska siinä on tavallaan 2 ulottuvuutta. Jos, sanoo Jeesus, joku tahtoo tehdä Jumalan tahdon. Se on asia numero 1. Toinen, siihen sisältyy lupaus.
hän tulee tuntemaan, siis tietämään, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omien. Tässä on tietyllä tavalla semmoinen lupaus, joka koskettaa ihmisen kokemusmaailmaa, edellyttäen, että ihmisellä on halu ja valmius tehdä Jumalan tahto, jos hän niin haluaa. Eli kun ihmiset kysyvät ja haastavat kristiuskoa tänäkin päivänä siitä, että onko järkevää uskoa, niin kuin Raamattu opettaa, ja miksi te kristityt uskotte tuolla tavalla, niin usein ne syyt, miksi ihmiset kieltäytyvät uskomasta ja luottamasta Raamattuun, eivät ole puhtaasti rationaalisia. Vaan siellä on myöskin se kysymys siitä, tahtovatko he. Mikä on se hinta, jonka olen valmis maksamaan siitä, että jos tämä onkin totta, niin tahdonko minä tehdä sen Jumalan tahdon, josta Raamattu puhuu. Mutta Jeesuksen lupaus koskee siis niitä ihmisiä, jotka ovat valmiita tahtomaan tehdä hänen tahtonsa. Ja mielestäni tämä on aika, miten sanoisi, iso lupaus Raamatussa. Kenenkään ei tarvitse jäädä epätietoisuuteen siitä, että ovatko Jeesuksen sanat tosia. Mutta edellytys on sydämessä ja sydämen laadussa siinä, että tahtooko tällainen ihminen tehdä Jumalan tahdon. Ja nyt hiukkasen harhaudun tuosta diaesityksestä, niin ei se mitään, koska me emme kuitenkaan ehdi kaikkia niitä katsoa lävitse, mutta mainitsen vaan tämän, että mielessänikin pyörii tällaisia kokemuksia, joita olen kuullut joidenkin ystävien kertovan, ehkä sinullakin on näitä kokemuksia tai olet kuullut joltakin, jotka ovat jossakin elämäntilanteessa yhtäkkiä vilpittömästi rukoilleet kuuluisat sanat, Jumala, jos sinä olet olemassa, niin. Ja sitten yhtäkkiä se tapahtuu. Eli kun ihmisen sydän vilpittömästi kääntyy Jumalan puoleen ehdoitta, vaikka hän ei olisi niin kuin sanotusti uskossa, niin yhtäkkiä tulee joku ihminen rukousvastaus. Muistan vuosien takaa erään ystäväni, joka kertoi olleensa ei-uskovan veljensä kanssa autoreissulla jossakin tuolla, en muista edes missä. Tiedän kyllä tämän henkilön nimen, mutta en tästä mainitsi. Etunimi oli Kai. Niin he olivat autoreissulla ja juttelivat uskon asioista ja vähän aikaa istuvat hiljaa ja yhtäkkiä auto pysähtyy keskelle tietä. Siinä he istuvat vähän aikaa hölmistyneenä ja miettivät, mitä tapahtui. Ja sitten tämä hänen ei-uskova veljensä oli sanonut, että tiedätkö mitä? Minä juuri rukoilin mielessäni, että Jumala, jos sinä olet olemassa, niin pysäytä tämä auto. Niin voitte kuvitella, että siinä vähintäänkin pysähtyy miettimään. No se on ehkä yksinkertaistuttu tästä, mutta joka tapauksessa niin kaikille niille, jotka siis miettivät mielessään esimerkiksi sitä, että onko järkevää uskoa, että Raamattu on totta, tai uskoa niin kuin Kristus opettaa, niin Jeesus itse antaa lupauksen. Ei siitä, että hän vastaa kaikkiin tämmöisiin pyyntöihin ja rukouksiin, että jos olet olemassa, niin tee näin tai noin, tee tuolla tavalla. Mutta kun ihmiset ovat vilpittömästi sydämessä jossakin tilanteessa näin rukoilevat, me tiedämme, näitä vastauksia on koettu. Mutta harva meistä on tullut Herran Jeesuksen seuraajaksi sillä tavalla, että me olemme lukeneet esimerkiksi jonkun systemaattisen teologian ja jonkun apologeettisen, valtavan filosofisen teoksen Jumalatodistuksista ja sitten päätyneet niin kuin järjellisesti ensin siihen, että juu, tämä kaikki on totta ja käyneet lävitse kaikki historialliskriittiset väitteet ja kaikki, mitä niihin on vastattu ja sitten olemme päätyneet toteamaan, että juu, tämä kaikki on totta. Kyllähän Jumalan pyhä henki vaikuttaa uskon ja se on aivan yhtä todellista. Se ei ole jonkinlainen epäjärjellinen, se usko vain siksi, että ei osaa vastata kaikkiin haasteisiin, mitä tämä maailma meille heittää. Mutta sen jälkeen, kun uskoon on tultu, niin voi löytää monia perusteita sille, että hei, että se, että minä tulin uskoon ja olen uskonut näin, niin kuin Raamattu opettaa, niin kyllä sille on ihan myöskin järkeviä syitä. Ja nyt joitakin näistä haluan jakaa sinulle. Ja ensiksi tarkastella tämän asian kääntöpuolta. Harvoin tulemme miettineeksi, kun joku kysyy, että onko järkevää uskoa Raamattuun, mitä se merkitsee, jos emme usko. Joidenkin mielestä ei se vaikuta mun elämääni millään tavalla. Mutta jos me kuuntelemme menneen vuosituhannen ja alkaneenkin vuosituhannen merkittäviä ateistiajattelijoita, niin me alamme pikkuhiljaa hahmottamaan, mikä on se hintalappu, jonka ihminen joutuu maailmankatsomuksellisesti maksamaan siitä, että hän sanoo, että Raamattu ei ole totta, Jumala ei ole olemassa. Ja tähän liittyen
Ihan ensimmäisenä ehkä yksi aikamme tai menneen ajan suurista ateistasta filosofi Bernard Russell, joka kuoli vuonna 1957, sanoi tällä tavalla aikanaan. Ihminen on sattumanvaraisten syiden kehitys ilman mitään päämäärää. Hänen alkuperänsä ja kasvunsa, toivonsa ja pelkonsa, rakkautensa ja uskonsa ovat seurausta sattumanvaraisista atomiyhdistelmistä. Mikään into, sankaruus, ajatuksen tai tunteen voimakkuus ei voi säilyttää yksilön elämää haudan toiselle puolelle. Kaikkien aikakausien työ, antautuminen, inspiraatio, ihmisälyn kirkkaus tulee kerran häviämään aurinkokuntamme kuolemaan. Kaikki ihmiskunnan aikaansaannokset tulevat tuhoutumaan universumin raunioihin. Muistatte vuosia sitten ateisteilla oli se bussikampanja, jossa oli tarra siellä linja-autojen kyljessä, että Jumalaa ei todennäköisesti ole. Iloitse ja nauti elämästä, miten se meni. Jotkut vähän irvailivat sille, että oliko siinä jotain ateistilla jotain epäuskoa, kun he sanoivat, että Jumala ei todennäköisesti ole, kun oliko he jotenkin epävarmoja siitä. Mutta mä ehdottaisin, että seuraavan bussikampanjan kylkeen ateistit voisivat laittaa Bernard Russellin lausahduksen. Siitä, että mitä se käytännössä ihan oikeasti merkitsee, jos Jumalaa ei olisi olemassa. Se on mitä Bernard Russell sanoi. Tai niin kuin venäläinen kirjailija Vladimir Nabokov sanoi, että ihmisen olemassaolo on vain yksi lyhyt valonvälähdys kahden ikuisen pimeän välissä. Se oli siinä. Siinä lyhyen välähdyksen aikana on kahden pimeän välissä käytännössä merkityksetön se, että kuka tykkää syödä ihmisiä ja kuka tykkää auttaa heitä. Koska loppupeleissä niin syödyt kuin syöjätkään, niin ei heillä ole mitään palautelaatikkoa sen jälkeen, että voi valittaa, että miten tässä näin kävi. Tai niin kuin täällä Pohjantähden alla Akseli toteaa, mitä varten kaikki, jos mitään ei jää jäljelle. Mitä varten koko Koskela, isän ensimmäisestä lapion pistosta saakka, koko elämän kestänyt rehkiminen ja sitten vaan tyhjää. Minkä takia yrittää lievittää maailman kärsimystä ja hätää sen sijaan, että eläisi vaan puhtaasti täysin itsekkäästi? No seuraavassa on paljon tekstiä ja te ette edes näe sitä, mutta tällainen mies kuin Alex Rosenberg kirjoitti kirjan Ateistin opas todellisuuteen ja hänellä on siellä yhdellä sivulla tämmöinen litania asioita, jossa hän hämmentävän rehellisesti puhuu siitä, että mihin ateismi johtaa. Onko Jumala olemassa, hän kysyy. Ei, on vastaus. Mikä on todellisuuden perimmäinen luonne? Se, mitä fysiikka sanoo sen olevan. Mikä on universumin tarkoitus? Mitään tarkoitusta ei ole, hän sanoo. Mikä on elämän tarkoitus? Ei mikään. Miksi minä olen täällä? Silkkaa sattumaa. Toimiiko rukous? Ei tietenkään, hän vastaa. Onko ihmisellä sielu? Lasketko leikkiä? Onko ihmisellä vapaa tahto? Ei vahingossakaan. No chance. Sanaleikki englanniksi. Mitä tapahtuu, kun minä kuolen? Kaikki jatkuu melko lailla kuten ennenkin, mutta ilman meitä. Mitä eroa on oikealla ja väärällä, hyvällä ja pahalla? Rosenberg vastaa, niiden välillä ei ole mitään eroa. Miksi minun pitäisi olla moraalinen? Koska siitä tulee sinulle parempi olo kuin moraalittomuudesta. Hän ei tietenkään ota tässä nyt huomioon sitä, että on sellaisenkin ihmisille, että tulee tosi hyvä olo siitä, että ollaan moraalittomia. Onko abortti, eutanasia, itsemurha, verojen maksaminen, ulkomaan apu tai mikä tahansa muu asia kiellettyä, sallittua tai joskus pakollista? Kaikki käy, vastaa Rosenberg. Mitä on rakkaus ja kuinka voin sen löytää? Hän vastaa, rakkaus on ratkaisu strategiseen interaktio-ongelmaan. Älä etsi sitä, se löytää sinut, kun sitä tarvitset. Kuinka moni teistä on kokenut strategisen interaktio-ongelman täällä? Onko historialla mitään merkitystä tai tarkoitusta? Rosenberg vastaa, se on täynnä raivokasta meteliä vailla mitään merkitystä. Onko ihmissuvun menneisyydellä mitään opetettavaa meille tulevaisuutta ajatellen? Ja Rosenberg vastaa,
jatkuvasti entistä vähemmän, jos siitä alun perinkään oli mitään opittavissa. Siis nämä on yhdellä ainoalla sivulla Rosenbergin kirjassa, hän vetää tämän koko luettelon siihen, ja hänen vastauksensa kaikille niille siinä kirjassa sitten, jotka ahdistuvat, että se on oikeasti näin synkkää ja niin kuin ahdistavaa tämä, on se, että ota rauhoittavia. Jos sitä ahdistaa, niin ei muuta kuin diapamia ja muuta vetämään. Koska loppujen lopuksi mehän olemme vaan tämmöisiä kemiallisia koneita. Mitä väliä sillä on siis, jos onko Jumalaa olemassa? Olen tuossa listannut, että se aiheuttaa kriisin maailman katsomukseen 5 tasolla. Ensinnäkin sen kaikkeuden olemassaolon kriisi. Miten selitetään se tosiasia, että ylipäätään sinä, minä, mitään ylipäätään on olemassa? Ja onko sillä olemassaololla mitään merkitystä? Se johtaa ihmisyyden ja merkityksen kriisiin, koska loppupeleissä tällä meidän olemisellamme täällä ei ole mitään perimmäistä merkitystä. Se johtaa arvojen ja moraalisten velvoittavuuden kriisiin, koska niin kuin Rosenberg tuossa sanoo, hyvällä ja pahalla, oikealla, väärällä ei loppupeleissä ole mitään merkitystä. Paitsi, että mistä tulee meille hyvä mieli. Se johtaa hyvyyden kriisiin, koska ei ole olemassa mitään määritelmällisesti, aidosti, meistä riippumattomasti olevaa moraalista hyvää. Ja se johtaa loppupeleissä myöskin totuuden kriisiin, koska sellainen pohdiskelu, että mikä on totta ja mikä ei, niin ei silloin ole loppujen lopuksi mitään merkitystä. Asiat vaan ovat. Muistan vuosia sitten olin Yleisradiossa, siellä oli tämmöinen ateisti toimittaja, joka teki ohjelmaa otsikolla Jumalaa ei ole. Se oli 1,5 tunnin keskusteluohjelma, sinänsä hyvä. Hän veti oikein hyvin sitä ohjelmaa. Olin debatoimassa erään yliopisto tohtorikoulutettavan kanssa, joka oli jotenkin niin kuin evoluutiotohtori, joku tämmöinen, muista tarkkaan mikä se oli. Ja siinä debatin lomassa niin kiinnitin huomiota hänelle juuri tähän kysymykseen, että jos me olemme vain niin kuin sattumanvaraisen kehityksen tulosta, niin ei meidän aivomme ja meissä olevat atomit, ei niitä kiinnosta se, että mikä on totta. Niitä kiinnostaa vaan, että ne on ja ne lisääntyy. Ja emme me voi edes tietää, että onko ateismi totta, koska sinun molekyylisi ovat determinoineet sinut ajattelemaan tuolla tavalla ja minut tällä tavalla, mutta mistä me tiedämme, kumpi on totta. Eli puhtaasti semmoinen ateistinen ja materialistinen maailmankatsomus johtaa totuuden kriisiin. Ei ole sellaista asiaa kuin totuus. Asiat vain ovat. Ja ne toimivat jollakin tietyllä tavalla. Eli kun puhutaan siitä, että onko järkevää uskoa Raamattuun, niin on aina hyvä myöskin sitten kysyä toiselta osapuolelta, että mihin sinä sitten uskot ja miten järkevää sitten se on. Ymmärrätkö sinä, mihin sinun ajatusmaailmasi loppujen lopuksi johtaa? No sitten hyviä uutisia. Anthony Flew ennen kuolemaansa, hän oli yksi 1900-luvun johtavia ateisteja, niin hän tuossa Gary Habermasin kirjassa There is a God kertoo, mikä sai hänet muuttamaan mielensä siitä, että Jumala on olemassa. Ja yksi hänen argumenteistaan oli tämä intelligent design, kun hän sanoi, että minusta näyttää nyt, että yli 50 vuoden DNA-tutkimus on tuottanut aineistoa valtavan vakuuttavalle argumentille älykkään suunnittelun puolesta. Hän ei koskaan ymmärtääkseni kääntynyt kristityksi. Hän kuoli jonkin sortin deistinä, ajatellen, että jonkin sortin jumaluus on olemassa. Sitten kun ajatellaan tätä, nämä ovat varmasti teille monille tuttuja asioita, mutta viittaan Frederick Hoylen astronomi, joka on sanonut, että yhden solun syntyminen sattumalta on samaa luokkaa kuin jos täyttäisi koko aurinkokunnan sokeilla, jotka onnistuvat ratkaisemaan Rubikin kuution täsmälleen samalla hetkellä. Muistatteko Rubikin kuutio? Kyllä te muistatte siellä. 78 hittituote. Siinä on, mä en muista, oliko se 13 miljardia eri asentoa ja yksi ainoa on oikea, että sivut on kaikki saman väriset. Ja se, että aurinkokunta täytettäisiin sokeilla ja kaikki kerrasta niin kuin saavat sen kohdalleen, niin se on se todennäköisyys sille, että yksi ainoa solu syntyisi sattumalta. Ja sitten kun aletaan laajentaa siitä, että sitten pitäisi syntyä kaikki muu, koko universumi ja elämänmuodot ja niin edelleen, niin voitte ymmärtää, että
minkälaisten todennäköisyyksien kanssa olemme tekemisissä. Joten yhtäkkiä ajatus siitä, että maailma onkin suunniteltu, luotu, ei merkityksetön, itsessään olevainen, niin alkaakin kuulostaa huomattavasti järkevämmältä ja mielekkäämmältä. Ja vaikka se ei vielä todista sitä, että Raamatun kolmiyhteinen Jumala on olemassa, niin me on jo liikahdettu sitä kohti, eikö niin? Ja näin ollen, kun me ajattelemme Raamatun ensimmäistä jaetta, nyt päästiin Raamattuun. Onko järkevää uskoa, että Raamattu on totta? Kaiken tämän valossa, niin me voimme päätellä, että Raamatun ensimmäinen jae. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Maailmankaikkeudella on alku, se ei ole enää edes mikään uskon asia. Siitä voidaan päätellä, että kaikella millä on alku on jokin alkusyy ja tämän maailmankaikkeuden alun syyn pitää olla jossakin sen maailmankaikkeuden ulkopuolella persoonallinen syy. Ja näin ollen, koska Raamatun ensimmäinen jae on totta, Jumala on olemassa. Jumala on luonut maailman. Me emme ole täällä sattumalta, vaan Jumalan tahdosta. Elämälläkin on merkitys, joka ei ole jokin sellainen, jonka me vaan kuvittelemme mielessämme ja keksimme itsellemme, vaan se merkitys on annettu ulkoa päin. Se on Jumalan antama merkitys. Oikea ja väärä, hyvä ja paha moraalisessa mielessä ovat todellisia kategorioita, koska on olemassa Jumala, josta käsin absoluuttinen hyvä ja hänen täydellisyydestään sitten niin kuin poikkeaminen on vääryyttä ja pahuutta. Nämä ovat todellisia asioita. Mutta sitten on myöskin olemassa vastaus sellaiseen suureen kysymykseen, johon ateismilla ei ole mitään vastausta. Nimittäin pahuuden ja kärsimyksen ongelma. Joku on sanonut tällä tavalla, että teistin, siis joka uskoo, että on olemassa jokin Jumala. Teistin velvollisuus on vastata pahuuden ongelmaan. Ateistin velvollisuus on vastata kaikkiin muihin kysymyksiin. Eli ateismilla on paljon enemmän kysymyksiä vastattavana. Tämä on yhteinen kysymys. Kristillinen usko ja Raamattukaan ei kiellä, että pahaa ja kärsimystä on olemassa, mutta sitä vasten tarkasteltuna, että Jumala on olemassa ja hyvä ja paha ovat todellisia, ja että hyvä tulee eräänä päivänä voittamaan, kun Jumala kukistaa pahuuden tästä maailmankaikkeudesta ja paha ihan oikeasti saa palkkansa. Pahuuteen ja kärsimykseen on olemassa todellinen vastaus. Mutta sen sijaan niille, jotka ajattelevat, että Jumala ei ole, niin mitä he vastaavat? Ei ole mitään vastausta siihen. He toteavat, että se on ihan yhdentekevää, niin kuin sanottu, syötkö ihmisiä vai autatko heitä? Joten kun ajatellaan kysymystä siitä, että onko järkevää uskoa Raamattuun, niin sanoisin, että on järkevää uskoa ensimmäiseen jakeeseen. Mutta mennään sitten seuraavanlaiseen asiaan, ja tässä nyt sitten kuljemme, ja ennen kuin kuljemme, niin muutama muu asia, mutta mä vien meidät tonne arkeologian maailmaan, ja mua on vuosikymmenet kiehtonut arkeologia, vaikka en ole kaivauksella koskaan ollut niin kuin Eero Junkkaala ja muut vastaavat, mutta mä olen vuosikymmenen aikana halunnut seurata sitä, koska arkeologia osoittaa meille, että Raamatun kertomukset ovat juurtuneet tähän todelliseen ajallispaikalliseen historiaan. Viimeistään arkeologiaan ja sen löytöihin tutustuminen paljastaa eron erilaisten mytologisten ja satukirjojen ja sitten Raamatun välillä. Ja niinpä ihan pienen hetken kuluttua niin katsotaan niitä. Mutta kun kysymys on, että onko järkevää uskoa Raamattuun, niin 3 syytä, jotka nyt tiivistän tuossa edeltäkin, on se, että, ja myöskin seuraavissa asioissa, on se, että Raamattu on siis historiallisesti todennettavissa. Raamattu ei vaadi vain sokeaa uskoa. Sen väitteitä voidaan verrata historiaan, arkeologiaan ja olemassa olevaan todistusaineistoon. Myöskin alkaen väitettä, että Jumala on olemassa, koska niin kuin me äsken teimme. Se on älyllisesti johdonmukainen. Raamattu tarjoaa johdonmukaisen vastauksen 4 tärkeään meidän olemassaolomme koskettavaan kysymykseen. Mistä me olemme tulleet, mikä on meidän alkuperä, mikä on
elämän tarkoitus, kysymys moraalista ja sitten myöskin tulevaisuudesta, meidän kohtalosta, mihin me olemme menossa. Nämä ovat suuria kysymyksiä, joihin kaikki maailmankatsomukset pyrkivät vastaamaan. Raamattu tarjoaa hyvin johdonmukaisen ja koherentin vastauksen. Ja viitaten siihen Jeesuksen sanaan, Johanneksen evankeliumin 7. luvussa jakeessa 17. Jos joku tahtoo tehdä Jumalan tahdon, hän tulee tuntemaan ja tietämään, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Niin Raamattu toimii eksistentiaalisesti. Kristityt kaikkialla maailmassa ovat kokeneet, kuinka Raamattu muuttaa elämää. Ei vain heidän ajatustapaansa, vaan oikein niin kuin kokonaisvaltaisesti, eksistentiaalisesti. Kristityksi tuleminenhan ei ole niin kuin jonkinlainen puoluekannan vaihtaminen. Se, että vaihdetaan vain jäsenkirjaa paikasta toiseen tai jonkun tämmöisen maailmankatsomuksen ja aatteen vaihtaminen. Vaan kysymys on jostain paljon syvemmästä, joka koskettaa ihmistä ihan eksistentiaalisella tasolla. Ja meillä on Jeesuksen lupaus siitä, että juuri tälläkin tasolla ihmiset voivat ihan oikeasti kokea elämässään sen, että Raamattu on totta. Ja monille tämä on se väylä tietysti, jota kautta he tulevat kristityiksi ja alkavat uskoa Raamattuun, koska se on koettu henkilökohtaisessa elämässä niin kuin monella tavalla muuttavaksi voimaksi. Ja sitten se todistaa, että hei, tämä kirjahan on totta. Timothy Keller kirjassaan The Reason for God on sanonut näin, että et voi hylätä kristinuskoa siksi, että siinä on ihmeitä. Jos aiot hylätä sen, sinun täytyy tehdä se historialliselta pohjalta. Ja kun teet niin, kristinusko näyttääkin hyvin vahvalta. Joten kun katselimme niin väitteitä Jumalan olemassaolosta, niin on ensinnäkin järkevää olettaa, että Raamatun ensimmäinen jae on totta. Ja tästä johtuen on myöskin mielekästä ajatella, että tällainen Jumala haluaa myöskin ilmoittaa itsensä meille. Ja näin ollen Raamattuun uskominen, jossa Jumala ilmoittaa itsensä meille, ei ole suinkaan mitenkään järjen tai tiedon vastakohta, vaan nämä kaksi asiaa toimivat yhdessä ja tukevat toinen toistaan. Ei siis tarvitse uskoon tullessaan laittaa niitä kuuluisia aivoja narikkaan ja miettiä, että minä vain uskon. Ikään kuin usko olisi jotenkin vastakohta ymmärtämiselle ja tietämiselle. Mutta sitten näistä kivien todistuksista. Mä otan muutamia esimerkkejä monista mahdollisista ja myönnän, että täysin mielivaltaisesti oman maun mukaan olen nämä tähän valinnut, koska nämä ovat sellaisia esimerkkejä, jotka ovat itseäni hyvin voimakkaasti niin kuin puhutelleet viimeisinä aikoina. Ja ensimmäinen niistä on tämä Joosuan alttari, jonka 1980-luvulla löysi arkeologi Adam Zertal. Muistatte kertomuksen Joosuan kirjasta ja oikeastaan Mooseksen kirjoista, jossa Moosekselle sanotaan, että kun tulette siihen maahan, niin toiselle vuorelle, joka oli Kirouksen vuori, oliko se nyt Garissimin vuori, hetkinen, kummin päin se menikään, Ebalin vuorille, Kirouksen vuori. Hyvä, kiitos. Ja Garissimin vuori oli Siunauksen vuori. Ja toiselta piti huutaa siunaukset ja toiselta kiroukset, ja Kirouksen vuorelle piti rakentaa sitten tämä alttari, joka jollainen alttarirakennelma sieltä on löydetty, ja arkeologi Adam Zertalin mukaan myöskin ajoitettu hyvin pätevästi niihin aikoihin, jolloin Israelin katsotaan tehneen tämä maahan tuleminen ja maan valtauksen ajankohdat. Ja se on rakennettu juuri sellaisten ohjeiden mukaan, jota Mooseksen kirjassa annettiin, että siinä ei saanut olla portaita, siinä piti olla sellainen ramppi, ja sieltä sitten kaivauksissa on löytynyt erilaisia eläinten jäänteitä, mutta ei niin sanottujen ei-puhtaiden eläinten, kuten sikojen ja muiden luita. Ja se on selkeästi ollut tämmöinen uhripaikka. Kuinka ollakaan, se on siis juuri siellä, missä Raamattukin sanoo, että sinne rakennettiin alttari, ja mitä ilmeisimmin se on sitten ollut siellä pitkän aikaa käytössä. Ja siellä voi tänäkin päivänä käydä sitä paikkaa sitten katsomassa, joka osoittaa, niin kuin antaa semmoisen, voisiko sanoa, kosketuskohdan Raamatun kertomusten, siitä miten Raamatun kertomukset kiinnittyvät todelliseen historian ja paikkaan. Oli tuossa
vajaa aika meni nopeasti, helmikuussa käymässä Israelissa ja me vierailimme Garissimin vuorella, siis vastapäisellä vuorella, koska siellä oli viinitarhoja ja muita tällaisia. Taustalla oli se Ebalin vuori ja ajattelin, että vau, että näillä paikoilla näitä asioita on joskus muinoin tapahtunut. Mutta sitten seuraava. En tiedä, kuinka monen olette koskaan nähneet tämän kaltaista kuvaa, mutta 6 tällaista. Niin kuin huomaatte, tämmöinen rakennelma, tiedän, tämä ei ole mikään luonnollinen niin kuin tuulen ja sateen ja eroosion aiheuttama rakennelma, vaan muistaakseni tämäkin on Adam Zertal löysi 6 tämän kaltaista rakennelmaa, jotka muistuttavat jalanjälkeä. Ja näitä on löytynyt 6 kappaletta sieltä Jordanjoen laaksosta, 3 lähempänä Jordanvirtaa ja sitten 3 siellä syvempänä sisämaassa. Ja nämä ovat saaneet suurta huomiota aikaan. Ja nämä ovat siis ihmisten tekemiä muodostelmia, joita on löydetty sieltä Jordanjoen itäpuolelta, ja joidenkin mielestä ne ajoittuvat Joosuan aikaan, ja aikaan, jolloin Israelin kansa teki tuloa luvattuun maahan. Ja arkeologi Adam Zertalin löytämän rakenteen uskotaan olevan Joosuan pystyttämän alttarin paikka, kun Israel oli ensimmäisen kerran astunut luvattuun maahan. Ja miettikää siis sitä, että näistä, jos menette esimerkiksi YouTubeen, niin siellä löytyy videoita näistä ja semmoista tyylikästä drone-kuvaa, kun dronet kuvaavat korkealta ilmasta ja pystyy tajuamaan ne niin kuin mittasuhteet. Mutta se, mikä tietysti on mielenkiintoista tässä on se, että jos muistatte Joosuan kirjan ensimmäistä lukua, jossa Joosualle Herra sanoi, että jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, on oleva teidän. Ja siinä mielessä se, että tällainen aivan kuin sandaalin muotoinen rakennelma, joka sitten todennäköisesti kutsuttiin nimellä Gilgal, joka on siis paikkoinen noustaan, ja se oli tämmöinen kulttipaikka. Täälläkin on jossakin kohtaa jotain, onkohan tässä mitään, en uskalla painaa, niin alttarirakennelmia tämän kaltaisia. Ne kansa tulee siis aina juhlimaan ja Herran eteen uhraamaan. 6 tämän tyyppistä rakennelmaa sieltä. Jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, on oleva teidän. Eli israelilaiset saattoivat hyvinkin konkreettisesti ajatella tätä. He vakiinnuttivat sen jalan jälkensä, että tähän me olemme tulleet. Ja tässä on nyt se paikka, johon Israelin kansa on asettanut merkkinsä. No sitten, jos olette käyneet Israelin museossa tai Jerusalemin museossa, sieltä löytyy tämä hyvin vanha hopeinen amuletti, joissa oli yksi vanhimmin nykyisin tunnetuista Raamatun teksteistä, joka sattuu olemaan Herran siunaus, siis pappi Aaronin siunaus. Se löydettiin jostakin hautalöydöstä käärittynä pieneksi semmoiseksi hopeiseksi rullaksi, ja se oli kaiverrettu terävällä ohuella kynällä. Ja pitkän aikaa sen tulkitseminen oli vaikeaa, mutta sitten yhtäkkiä huomattiin, että siinähän on tämä pappi Aaronin siunaus. Ja näitähän saa sitten myöskin jäljennöksenä tilata kaulakoruiksi. Ja niitä joillakin on ollut, joka osoittaa, että tämä siunaus, josta me luemme 4. Mooseksen kirjan luvussa 6, hyvin vanhaa perua, ja sen sanamuodotkin vastaavat Raamatun sanamuotoja. Mutta palataan vielä Ebalin vuorelle, nimittäin tämä on aika tuore löytö. Vuonna 2022 alussa Biblical Research-järjestön tutkijoiden johtama tutkimusryhmä ilmoitti löytäneensä Ebalin vuorelta lyijytaulun, jonka he väittivät sisältävän vanhimman säilyneen hebreankielisen kirjoituksen. He sanoivat, että kirjoitus, jonka he ajoittivat myöhäispronssikauden lopulle noin 1200 ennen ajanlaskun alkua, on lakiteksti ja kirous, jossa vedotaan Jahven nimeen. He uskovat, että taulu on tärkein Israelista koskaan löydetty kaiverus, joka voi muuttaa merkittävästi muinaisen Israelin vanhimman historian rekonstruktioita. Ja se teksti, joka sitten erilaisilla menetelmillä tuosta on saatu esille, niin
niin se onkin melkoinen kirous. Mä en muista kuinka monta kertaa siinä sanotaan näin, että kirottu, olet sinä kirottu, Jahven nimessä kirottu. Ja, että varmasti tuli selväksi, että olet kirottu. Ja myöskin vanhin niin kuin löydetty Jahven nimi on löydetty tuosta lyijytaulusta. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, se on löydetty sieltä kirouksen vuorelta läheltä sitä Joosuan alttaria. Mielenkiintoinen. Tähän mennessä mun käsittääkseni siitä olisi pitänyt jo ilmestyä vertaisarvioitu artikkeli, mutta en hoksannut sitä tähän hetkeen nyt kaivaa tai löytää siitä tarkempaa mainintaa. Mutta tuossa vaiheessa, kun itse tähän törmäsin, niin se oli vielä vertaisarvioitavan. No sitten jälleen, jos käytte Jerusalemin museossa, niin sieltä löytyy tämä Tel Danin kirjoitus, joka oli hyvin merkittävä löytö 90-luvulla. Se tuli julki, koska siinä mainittiin, näin arveltiin ensimmäistä kertaa Raamatun ulkopuolella kuningas Daavidin nimi, erityisesti Beit David, siis Daavidin huone, Daavidin kuningasdynastia. Ja muistan, kun tämä julkaistiin, tämä löytö, hetkinen, onkohan se, ei ollut mulla tuossa merkittynä sitä, mutta muistelen, että 94 se olisi ollut niillä seutuvilla, niin muistan, että vain joitakin viikkoja, ehkä kuukausi aikaisemmin, tanskalainen arkeologi, tämmöinen minimalisti, kun arkeologiassa on kahdenlaista koulukuntaa, ovat niin sanotut minimalistit ja maksimalistit. Maksimalistit ovat niitä, jotka ajattelevat, että Raamattu on kaikessa totta ja kaikki arkeologinen todistusaineisto pitää niin kuin runnoa todistamaan Raamattu oikeaksi. Ainakin tämä on se yleinen käsitys. Ja minimalistit taas ovat niitä, että Raamattu ei missään kohden ole oikeassa ennen kuin erikseen on todistettu niin. Ja kaikki arkeologinen todistusaineistokin niin mahdollisimman vähän niin kuin osoittaa yhtään mitään todeksi heidän mielestään Raamatun kohdalla. Ja nämä sitten kilpailevat ja väittelevät keskenään nämä arkeologit. Ja minimalistisen koulukunnan edustaja Thomson oli julkaissut juuri monografian pitkän paksun teoksensa siitä, että kuningas Daavid ei todennäköisesti ole ollut, jos hän on yleensä ylipäätään ollut edes olemassa, niin eihän mikään tuommoinen valtakunnan kuningas ole ollut. Ja sitten löytyi yhtäkkiä tämä Tel Danin piirtokirjoitus, joka käytännössä romutti koko hänen teesinsä. Ja mä ajattelin, että siis tämähän on niin kuin kirjan julkistajien kauhu, että juuri kun sä julkistat jonkun kirjan, niin sen kirjan teesiltä menee parissa viikossa ihan pohja. Ja mä sanoin, että kiitos Jeesus, yes. No sitten seuraava, jota ei sovi unohtaa, merkittävä löytö on tämä niin sanottu moabilaiskivi, jota myöskin on tutkittu viime aikoina ihan uudestaan, Mesan stela, joka on noin vuodelta 840 ennen ajalaskumme alkua, tuommoinen tumma paasi, joka sisältää merkittävän kanaanilaisen kirjoituksen. Siinä mainitaan Moabin kuningas Mesa, ja siinä myöskin puhutaan Israelista, ja kun tästä on tehty uudempia tutkimuksia, hyvin tarkkoja tuommoisia, siellä on kaiken maailman laserjutut ja muut ollut käytössä, niin sieltä myöskin on löydetty viittauksia Daavidin nimeen, joka vahvistaa nimenomaan sen, että Daavidista on myöskin mainintoja ja nimenomaan myös kuningas Meesan yhteydestä, josta myöskin Raamattu puhuu toisessa kuningasten kirjassa luvussa 9. Siellä viitataan Jooramin, Ahabin poikaan, Daavidin suvun kuninkaaseen kertomuksessa, joka löytyy sieltä toisesta kuningasten kirjasta luvusta 9. Eli jälleen semmoinen vankka, oikein niin kuin kiviin hakattu yhtymäkohta Raamatun ja todellisen historian välissä. No sitten mielenkiintoista on tämä Barilan yliopiston johtaman retkikunta kaivoi esiin Gatin rauniokaupungista, Tel Es-Safista, joka oli siis Goljatin kotikaupunki, niin kuin hyvin muistatte, tällaisen ruukun sirpaleen, johon oli raapustettu neulanmuotoisella välineellä Goljatin nimi, joka on hyvin mielenkiintoista. No tietenkään emme tiedä, että viitattiinko sillä juuri The Goliat siihen nimenomaiseen Goljatiin, mutta ainakin se osoittaa, että kuinka ollakaan juuri siinä kaupungissa, josta Raamatun mukaan oli kotoisin se Goljat, jonka Daavid surmasi, niin juuri siitä kaupungista löydetään ruukunsiru, jossa on Goljat-nimi, joka osoittaa jälleen tämmöistä niin kuin yhteyttä Raamatun kertomuksen, ainakin osaltaan niin kuin Raamatun kertomuksen sen paikan nimistön ja ihmisten nimistön välillä hyvin voimakkaasti. Ja sitten
seuraavaksi nämä ovat aivan niin kuin eräitä lempiaiheitani. Voisin puhua koko päivän näistä erilaisista sinettilöydöistä, koska sieltä Jerusalemista kaivauksista on löytynyt valtava määrä erilaisia sinettejä, joissa on suuri joukko Raamatussa mainittuja kuninkaita. Tässä vain esimerkkinä kuningas Hiskian sinetti ja profeetta Jesajan sinetti, jossa viitataan Jesajaan. On löydetty kuninkaiden Omri, Ahab, Jehu, Asharia, Menahem, Peekka, Hosea, Hiskia, Manasse. Sitten vielä Assyrian puolelta Tiglat-Pileser, Sargon, Sanherib, Esarhaddon, Assur-Banibal ja kaikkea tällaisia. Sitten kaikki näitä nimiä, kuninkaiden nimiä, jotka Raamattukin mainitsee, heidän sinettejään. Todella mielenkiintoista. Jälleen kerran, kun käytte Israelissa, niin muistakaa vierailla Daavidin kaupungissa. Sieltä löytyy tämä Hiskian vesitunneli, ja jos sattuu olemaan lämmin sää, niin voitte vetää vähän housunlahkeita ylös ja mennä sitä missä se vesi vielä virtaa. Ja sieltä löydettiin myöskin sitten sellainen taulu, jossa nykyään se on, muistaakseni Istanbulin museossa vai missä se on, jossa kerrotaan siitä, että miten Hiskian miehet aikanaan, kun kaivoivat sitä tunnelia, niin kohtasivat siinä kohdassa. Siis aivan käsittämätöntä, miten he onnistuivat kaivamaan kahdelta suunnalta ja vielä löysivät toisensa juuri oikeassa kohdassa. Ja tämähän liittyy kertomukseen Raamatun kirjassa, esimerkiksi toisessa kuningasten kirjassa, kuinka valmistautuessa Assyrian kuninkaan hyökkäykseen, niin Hiskian miehet tuumasivat, että ei meidän kannata jättää niitä vesilähteitä sinne vihollisen käsiin. He rakensivat uuden muurin ja ohjasivat sen veden sinne Jerusalemin muurien sisäpuolelle, jotta heillä on sitten niin kuin vesihuolto hoidettuna. Ja tämä vesilähde on edelleenkin siellä, että sinne voi mennä kahlaamaan, jos siltä tuntuu. Ja nykyään muuten, tämä ei ollut noissa dioissani, mutta kun menette sinne, niin nythän sieltä on myöskin kaivettu esiin tämä Siloan allas, ja sieltä kohti temppelivuorta Jeesuksen aikaiset portaat. Et kun menette sinne, niin te voitte kosketella niitä portaita, jotka ovat Jeesuksen ajalta ja pikkuhiljaa nousevat kohti sinne temppelivuorta. Ihan koko matkaa siitä ei pääse, mutta siinä on katkelma niitä, ja sekin niin kuin jännittävällä tavalla koskettaa aivan niin kuin Uuden testamentin kertomuksia. Sinne Siloan altaalle Jeesus lähetti sokean miehen peseytymään, ja sieltä sitten kuljettiin kohti temppelivuorta. Huikea kokemus mennä sinne. Älkää jättäkö väliin. Mutta mennään takaisin vanhan testamentin puolelle. Kun käytte Jerusalemissa, niin siellä vanhassa kaupungissa tulee vastaan tämän näköinen paikka, joka on esillä, joka on pieni pätkä muinaisen vanhan Jerusalemin muuria, ja aivan sen vieressä tässä kuvassa siinä vasemmalla puolella alhaalla on tuommoisia niin kuin ollut asuintaloja, joiden kiviä on siirretty siihen muurin niin kuin paikkopaikaksi. Ja Jesajan kirjassa luvussa 22 profeetta nuhtelee Juudan kuninkaita tällä tavalla, että Herra riisui suojaavan verhon Juudalta. Silloin te kyllä lähditte tarkastamaan Setripalatsin asevarastoja ja havahduitte näkemään, miten pahasti halkeilut oli Daavidin kaupunki. Te varastoitte vettä alalammikkoon ja tarkastitte ja arvioitte Jerusalemin talot, revitte niitä muurien vahvistamiseksi. Ja tällainen pätkä tuota vanhaa muuria, jonka vieressä olevasta talon raunista selkeästi kiviä on revitty muurin tueksi, löytyy sieltä vanhasta kaupungista, aivan niin kuin Jesajan kirjassa sanotaan. Sitten tämä kuuluisa Sanheribin prisma, joka löytyy myöskin Jerusalemin museosta. Kun verrataan toisen kuningasten kirjan lukuja 18 ja 19 Sanheribin hyökkäystä Jerusalemia vastaan, niin tästä Sanherib sitten myöskin kerskailee. Se oli tuommoinen 6-sivuinen prisma oman aikansa, Twitter tai joku tällainen, ja sitten kun sitä savessa pyöritettiin, niin klönts, niin saatiin aina savitaulu, jossa kuningas kehui sitten omilla voitoillaan. Eihän ne koskaan kertonut niistä tappioista, mutta tässä Sanheribin prismassa kerrotaan näin, mitä tulee juutalaiseen Hiskiaan, joka ei alistunut minun ikeeseeni. 46 hänen vahvoista muurien ympäröimistä kaupungeistaan sekä niiden lähistöllä olevista pienistä kaupungeista, joita oli lukematon määrä, minä piiritin ja valloitin. Hänet itsensä minä suljin Jerusalemin, hänen kuninkaallisen kaupunkinsa kuin häkkilinnun.
Ja jos luette tosiaan toinen aikakirja 32 ja Jesajan kirja luku 36 ja 37, niin siinä kerrotaan juuri tästä Sanherivin piirityksestä, miten Hiskia on sinne kaupunkiinsa suljettu ja sitten miten Jumala vapahtaa kaupungin. Siitä tietenkään Sanherivin pirismassa ei kerrota, että näin kävi, mutta näin oli kuninkaalla tapana jättää kertomatta, että he hävisivät taistelun. Mutta sitten palataan vielä hetkeksi näiden sinettien maailmaan. Niin kuin huomaatte, mä olen näistä ihan haltioissani. Toinen kuningasten kirja, luku 16, ja siihen liittyen niin tällainen sinetti, joka on löydetty, kuuluu Juudan kuningas Aahalle, Jootamin pojalle, Juudan kuninkaalle. Tällainen sinettikin on sieltä löydetty. Mutta mun ehdoton suosikkeni on tämä seuraava. Näitä on löydetty muistaakseni parikin kappaletta, joissa on teksti Berak-Jahulle, Nerian pojalle kuuluva. Kun sinetöitiin joku asia, kenen tiedettiin, kenen se on. Ja tämä on täsmälleen siis sama nimi ja sama ilmaisu, kun löytyy Jeremian kirjan luvusta 36 jakeesta 4. Silloin Jeremia kutsui Barukin, siis Berak-Jahun, Nerian pojan, ja Baruk kirjoitti kirjakääröön Jeremian suusta kaikki ne sanat, jotka Herra oli hänelle puhunut. Ja se, mikä tekee tämän sinetin niin tavattoman jännittäväksi, on se, että tuossa vasemmanpuoleisessa, vasemmalla ylhäällä, niin siinä sinetissä, oliko molemmissa, mutta ainakin toisessa, niin on jäänyt jopa sormenjäljen painautuma. Ihan jännittää, onko se Barukin sormenjälki siinä, mutta who knows. Mutta se vaan niin kuin osoittaa, että siis he ovat jättäneet jälkensä tähän historiaan. Seuraavan ylitse nyt vain hyppään, siinä on noita. Mutta sitten kun tullaan Uuden testamentin puolelle, niin tällainen ruukku, joka löydettiin muistaakseni Herodiumista, joka oli siis kuningas Herodes Suuren talvipalatsi, ja siellä voitte tietysti myöskin käydä, kun Israelissa käytte, niin siellä Betlehemin kupeessa semmoinen iso nyppylä. Sieltähän on nyt löydetty myöskin kuningas Herodeksen hautasarkofaagi sieltä samaiselta paikalta. Ja tämmöinen viini astian sirpale, jossa on kirjoitettuna Herodes Suuri, Juudean kuningas, joka siis jälleen kytkee evankeliumissa mainitun Herodes Suuren todellisen historiaan. Nämäkin ovat ehkä tuttuja, tietysti Pilatuskivi, joka löytyi 60-luvulta Kesareasta, jossa on mainittu Pontius Pilatus Juudean prokuraattorina, ja toisella puolella sitten tämä ylipappi Kaifan luuarkku, joka löytyy sieltä Jerusalemin museosta, ja nämä ovat itse ottamini kuvia siellä. Ja siinä luuarkun kohdalla lukee näin, että älä koske, mutta jos ette kerro kellekään, niin minä koskin. Ihan vaan totta se on, kyllä se oli ihan oikea, ei ollut mikään hologrammi siinä. Mutta siis jälleen 90-luvun alussa löydetty tämä luuarkku, jonka sisältä löydettiin myöskin pääkallo, jonka silmäkuopissa oli semmoiset kolikot, jotka aina sinne hautauskäytännön mukaan laitettiin, ja niissä olevan tiedettiin, että minkä kuninkaan aikana heidät on haudattu, ja siitä pystyttiin määrittelemään, että tämä on todellakin juuri sitä aikaa, jolloin Kaifas on kuollut, mikä se nyt oli 40-lukua, 46 tai jotain tällaista. Voi olla, että muistan hiukkasen vääristä vuosilukua, mutta joka tapauksessa tällainen aristokraattinen hauta, ja nimi Josef bar Kajafa, joka oli myöskin raaputettu sinne luuarkun toiseen päätyyn. Harvinainen nimi, mutta Raamattumme tunnistaa tämän nimisen henkilön, ylipappi Kaifas. Ja on mielestäni niin kuin jännittävää, kun ajatellaan Uutta testamenttia, että kaksi Jeesuksen kuolemaan hyvin keskeisellä tavalla liittyvää henkilöä. Heistä on löydetty tällaiset arkeologiset muistot. Ja tällä tavalla meillä on hyvin voimakas semmoinen kosketuskohta myöskin tämän historian kautta siihen, mitä Uusi testamentti kertoo. No nyt jälleen palaan siihen kysymykseen, jonka tuossa alussa esitin, ja mistä me lähdemme liikkeelle, että onko järkevää uskoa Raamattuun? No, minulta ehkä turha sitä kysyä, koska vastaus on ehdottomasti kyllä. On selvää, että on järkevää uskoa Raamattuun.
ne puitteet, joissa Raamattu kertoo tapahtuneen monia ihmeellisiä, käänteentekeviä, pelastushistoriankin kannalta aivan ratkaisevia kysymyksiä, ne puitteet osoittautuvat historiallisesti erittäin uskottaviksi ja luotettaviksi. Ja jos ne puitteet tällä tavalla voidaan osoittaa luotettaviksi, niin on silloin perusteltua syytä uskoa, että sekin, mitä kerrotaan niissä puitteissa tapahtuneen, on totta. Tietenkin, jos käyt tänä päivänä Israelissa, niin otetaan nyt tämmöinen yksinkertainen, vielä niin kuin yksinkertaistettu esimerkki, ehkä vähän niin kuin omaakin kokemustani peilaten, kun olimme eräällä ryhmämatkalla, ja niin kuin olette käyneet Kapernaumissa. Ja sitten olette tehneet sen kuuluisan venematkan siihen Tiberian järvelle, eikö totta? Mä oikein viime kerralla, kun olimme matkaryhmän kanssa siellä, niin ensimmäistä kertaa oikein niin kuin mielessäni katselin sitä maiseman ääriviivaa, niiden vuorien niin kuin siluettia, joka siellä piirtyi, ja ajattelin, että joo, ei silloin ollut noita hotelleja tuolla eikä noita rakennuksia Jeesuksen aikana, mutta tämä ääriviiva tässä, se on suurin piirtein sama, mitä vapahtajamme on katsellut silloin 2000 vuotta sitten. Eli sinä pystyt olemaan niiden tapahtumapaikkojen keskellä, joista Raamattu kertoo. Kun sinä menet raamattusi kanssa pyhälle maalle, niin sinun raamattusi aivan kuin tulee kotiin. Se tulee sinne ja sinä viet sen mukanasi niille paikoille, mistä sinun pyhä kirjasi, mistä Raamattu kertoo. Ja me emme voi tietenkään jotenkin noin niin kuin historiallisesti jälkikäteen todistaa, kävelikö Jeesus ihan oikeasti sen järven päällä. Mutta nämä paikat ovat siellä olemassa. Ja koska kaikki ne puitteet, joista Raamattu kertoo, ovat todellisia ja todennettavissa, niin on myöskin mielekästä uskoa siihen, mitä Jeesuksen omat opetuslapset silminnäkijänä kertovat tapahtuneen niin uskomattomalta kuin ne noin niin kuin arkipäivän ajattelussa saattavat meistä tuntua. Ja tämä kaikki tietysti kuljettaa meidät sitten, mitä sanoisin, niihin isoihin kysymyksiin, että ei riitä se, että meillä on jonkinlainen yleinen tuntuma siihen, että on järkevää uskoa Jumalaan, vaan mitä me vastaamme tälle Jeesukselle, joka sanoo, joka tahtoo tehdä Jumalan tahdon, tulee tuntemaan, tulee tietämään, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Ja tämä on se haaste tavallaan, jonka minä heitän jokaiselle, ei ainoastaan täällä uskovien veljen ja sisarien joukossa, vaan myöskin jos joku katselee, joka vielä kyselet ja epäilet. Ensinnäkin, tahdotko sinä tehdä Jumalan tahdon? Jos sinä tahdot, niin turvautumalla Herraan Jeesukseen, hän on antanut lupauksen, että sinä tulet tuntemaan, että tämä oppi on Jumalasta ja Jeesus ei puhunut omiansa. Siinä on ihan selkeä semmoinen niin kuin empiirinen haaste, mutta se vaatii sen uskaltautumisen, että ihmisen täytyy olla valmis tekemään Jumalan tahto. Ei elää itsellensä, vaan elää Jumalalle, joka on hänen luojansa ja jolla on, voisiko sanoa, tekijän oikeus meidän elämäämme. Tähän päätän esitykseni. Kiitos ystävät, kiitos katsojat siellä striimin ääressä. Ja jos jotain kysymyksiäkin on, niin parhaan kykyni mukaan haluan yrittää niihin myöskin vastata. Mutta kiitos, että sain tulla. Jumalan siunausta.